Joo, kiitoksia. Kiitos kutsusta puhumaan tänne. Mä oon Meri Obstbaum Suomen Pankin rahapolitiikka- ja tutkimusosastolta. Joo, eli Meri Obstbaum Suomen Pankin rahapolitiikka- ja tutkimusosastolta. Puhun tänään työn murroksesta ja polarisaatiosta Suomen työmarkkinoilla. Tästä työn murroksestahan on puhuttu paljon. Siitä on sanottu muun muassa, että se on sukupolvien yli jatkuva teknologinen, taloudellinen ja yhteiskunnallinen muutos. On sanottu, että se on Suomen suurin haaste tulevaisuudessa ja että se voi murtaa kasvun, tuottavuuden ja hyvinvoinnin perinteisen yhteyden. Minulla on tässä tarkoitus katsoa nyt niin kuin taloustieteilijän näkökulmasta, mitä tämä työn murros on ja miten se näkyy tai ei näy Suomen työmarkkinoilla. Mä puhun ensin tuosta työmarkkinoiden polarisaatiosta ja sen taustalla olevista kansainvälisistä trendeistä ja sen jälkeen vähän sen kehityksestä Suomen työmarkkinoilla viime vuosina ja minkälaista työn murrosta siellä mahdollisesti on nähtävissä. Eli työmarkkinoiden polarisaatio tarkoittaa sitä, että keskipalkkaisten töiden osuus vähenee ja sekä matala- että korkeapalkkaisten töiden osuus kasvaa. Tämä on viime vuosikymmeninä oikeastaan niin kuin kaikissa kehittyneissä maissa yleisesti havaittu ilmiö. Tässä kuvassa on kuvattu 16 Euroopan maan yhteistilanne. Siellä nähdään aika voimakas supistuminen täällä palkkajakauman keskikohdassa. Tämä on taustalla myös, kun puhutaan tästä keskituloisten kurjuudesta, tämä on iso kansainvälinen talouskeskustelu. No, jos katsotaan sitten vähän maittain tarkemmin, niin keskipalkkaiset työpaikat on vähentynyt myös Suomessa. Tässä nämä samaiset maat on esitelty erikseen. Me havaitaan, että Suomen tilanne on tuolla aika maajakauman niin kuin keskivaiheella, kun mitataan tällä keskipalkkaisten töiden osuuden vähenemisellä. Suomessa havaitaan myöskin korkeapalkkaisten työpaikkojen osuuden jopa muita maita voimakkaampaa kasvua. Ja toisaalta tässä vertailussa sitten taas hieman muista maista poiketen, niin matalapalkkaisten töiden osuus ei ole kasvanut. Tämä tulos hieman vaihtelee eri tutkimuksissa. No, minkä takia sitten just keskipalkkaisten töiden osuus pienenee? Aiemmin tämmöinen teknologinen kehitys ja globalisaatio näkyi tällaisena niin sanottuna skill bias technological changeina, eli tämmöistä niin kuin, erityisesti matalapalkkaisten töiden katoamisena. Tämän keskipalkkaisten töiden osuuden pienenemisen taustalla on keskeisesti kaksi hypoteesia, jotka voidaan jakaa niin kuin rutinisoituminen ja toisaalta ulkoistaminen. Eli rutinisoitumishypoteesi, se perustuu siihen, että tämä tieto- ja viestintätekniikan kehitys nykyisin korvaa nimenomaan rutiininomaiseen suorittamiseen perustuvia tehtäviä. Eli pystytään automatisoimaan sellaisia tehtäviä, jotka perustuu johonkin tällaisiin mekaanisiin sääntöihin. Ja sellaisia töitä pystytään korvaamaan sitten automaatiolla. Ulkoistaminen liittyy osittain edelliseen. Teknologinen kehitys mahdollistaa tuotantoketjujen pilkkomisen yli maan rajojen, ja tässä on tapahtunut niin kuin muutos. 90-luvun jälkeen on tullut mahdolliseksi erilaisia tehtäviä ulkoistaa kuin aikaisemmin, koska tämä tiedon ja osaamisen siirto on helpottunut kansainvälisesti. Ja näiden seurauksena niin me nähdään, että esimerkiksi tämmöiset rutiinitehtävät, vaikkapa teollisuuden kokoonpanotyöt tai eräät toimistotyöt on yhä helpommin automatisoitavissa ja ne on myös yhä helpommin ulkoistettavissa. Ja toisaalta sitten, minkä takia niin kuin matalapalkkaisissa ja korkeapalkkaisissa töissä tai niiden osuudessa näkyy pikemminkin lisääntymistä, niin matalapalkkapäässä on monia töitä, jotka vaatii tämmöistä niin kuin fyysistä kontaktia, kuten vaikkapa vanhusten huolto, jota ei voida automatisoida tai siirtää ulkomaille ja vastaavasti. Korkeapalkkaisessa päässä on sitten sellaisia vähemmän rutiininomaisia tehtäviä, joita ei sen takia sitten pystytä ainakaan vielä niin kuin laajamittaisesti automatisoimaan. Tämä kuva kuvastaa mun mielestä hyvin sitä niin kuin hyvin perusteellista muutosta, jota kansainvälisessä työnjaossa on tapahtunut sen 90-luvun jälkeen. Eli tämä mahdollisuus ulkoistaa
yhä suurempi osa tehtävistä näiden G7-maiden ulkopuolelle ja samanaikaisesti suuret palkkaerot kansainvälisesti, jotka on tehnyt siitä kannattavaa, niin on johtanut tämmöiseen aika massiiviseen teollisuustuotannon siirtämiseen pois G7-maista ja toisaalta myös G7-maiden maailman niin kuin BKT-osuuden putoamiseen. Eli täällä vuonna 1990 vielä G7-maissa tehtiin 65% maailman teollisuustuotannossa, tänä päivänä se on alle 50%. Ja erityisesti se, minne sitä on siirtynyt, on etupäässä Kiina, muutamat muut Aasian nousevat taloudet. Vastaavasti tämä G7-osuus maailman BKT:stä on hyvin voimakkaasti pudonnut tänä samana aikana. Tämä kuvastaa vähän sitä, kuinka isosta muutoksesta on kysymys. No sitten me ollaan Suomen Pankissa tehdyssä selvityksessä vähän perattu sitä tutkimusta, mitä tosiaan työmarkkinoiden polarisaatiosta on kansainvälisesti ja sitten täällä kotimaassa saatavissa, niin tässä muutama vaan keskeinen tulos siitä, mitä Suomessa on havaittu. Eli Suomessa havaittiin tämmöistä tiettyä niin kuin polarisaatiokehitystä jo 90-luvulla, mutta se on selkeästi voimistunut 2000-luvulla. Suomessa näitä ammatteja, ketkä on voittajia, ketkä häviäjiä, mitkä ammatit on eniten supistunut, on nimenomaan tällaiset teollisuuden valmistustyöt. Toisaalta eniten on kasvanut tämmöisten matemaattis-luonnontieteellisten ja tekniikan erityisasiantuntijatyöt siellä palkkajakauman yläpäässä ja toisaalta sitten palvelusuojelutyöntekijätyöt palkkajakauman alapäässä. Ja suomalaisessa työmarkkinoiden polarisaatiotutkimuksessa on pystytty tämä kehitys yhdistämään näihin edellä mainittuihin hypoteeseihin, eli sekä rutinisoituminen että ulkoistaminen on ollut nimenomaan tämän kehityksen ajajina. Sitten sellainen mielenkiintoinen tulos, joka Suomessa on myöskin havaittu, kun on tutkittu sitä, että mitä näille on tapahtunut niille ihmisille, jotka on menettänyt sen keskipalkkaisen työpaikkansa, niin havaittiin, että tämmöiset kognitiiviset taidot, tiedolliset taidot lisäsivät selvästi todennäköisyyttä löytää uudestaan työtä ja nousta korkeimmille palkkaluokille. Eli esimerkiksi niin kuin toimistotöistä pois joutuneet, niin löysivät helpommin uutta työtä ja pystyvät työllistymään kuin vaikkapa näistä teollisuuden kokoonpanotöistä työttömäksi joutuneet. No, Suomessa vähän niin kuin esimerkiksi anglosaksisten maiden kehityksestä poiketen, niin työmarkkinoiden polarisaatio ei näy palkkaerojen kasvussa. Eli täällä, jos tarkastellaan tulokymmenyksittäin reaalipalkkojen muutosta vuoden 1995 jälkeen, niin havaitaan, että täällä pienituloisimmassa kymmenyksessä tulojen lisäys on ollut noin 20% tai palkkojen ja täällä huomattavasti enemmän. Eli palkkaerot on niin kuin tätä kautta kasvanut, mutta keskituloiset ei ole mitenkään niin kuin väliputoajia. Että tässä ei nähdä semmoista samanlaista niin kuin U-muotoista kuvaa kuin siinä työpaikkarakenteessa. Ja tämä tietysti kertoo siitä, että ne, jotka on pystynyt säilyttämään sen keskipalkkaisen työpaikkansa, niin heidän tulonsa ovat nousseet. Tässä on kuvattu niin kuin myöskin tulojen kautta, eli palkkaeroissa ei nähdä polarisaatioa, mutta myöskään tuloeroissa ei nähdä polarisaatioa. Eli täällä on sama ilmiö, että mitä korkeammat tulot on lähtökohtaisesti, niin sitä enemmän ne ovat myös nousseet, mutta keskituloiset ei ole väliinputoajia tässä kehityksessä. Eli tuloerot on kyllä lisääntynyt, mutta ei niin kuin polarisoivan kehityksen suuntaan. Ja tässä on sitten vielä kuvattu tässä oikealla tämä tuloerojen kehitys tällä taloustieteilijän ainakin niin kuin yleisimmin käyttämällä tuloeromittarilla Gini-kertoimella ja havaitaan, että se tuloerojen kasvu, joka Suomessa on tapahtunut, ajoittui sinne nimenomaan 90-luvun laman jälkeen. Ja toisaalta tästä kuvasta nähdään se, että sosiaaliturva meillä tasaa tuloja hyvin voimakkaasti, eli täällä palkka- ja omaisuustuloissa havaitut erot on selvästi suuremmat kuin sitten käytettävissä olevissa tuloissa. Toki niin kuin Gini-kertoimella mitattuihin tuloeroihin liittyy, että se ei kuvaa kaikkea tuloeroa, mutta ainakaan semmoista niin kuin polarisoivaa kehitystä ei näiden tilastojen valossa havaita.
No sitten yksi tämmöinen huoli, joka on liitetty tähän polarisaatiokeskusteluun ja siihen keskitulosten työpaikkojen katoamiseen, on se, että katoako nämä työpaikat kokonaan. Puhutaan tällaista teknologisen työttömyyden uhkakuvasta. Eli voisiko nämä uudet koneet ja laitteet johtaa pysyvään työllisyyden heikkenemiseen ja työttömyyden kasvuun. Tämmöinen huoli on ollut esillä vähintäänkin teollistumisen alkuajoista lähtien, mutta vielä ei havaita sen toteutuneen. Tässä kuvassa on nyt Suomen elinkeinon rakenne vuosina 1860 lähtien, ja tässä havaitaan, että tämä työllisten osuus väestöstä, työpaikkojen määrä on niin kuin kohtalaisen tasaisesti kasvanut. Toki täällä loppupäässä sitten 90-luvun lama ja nyt vähän myöhemmin ikääntyminen on niin kuin tuonut oman lovensa tähän, mutta hyvin pitkällä aikavälillä työpaikkojen määrä on pikemminkin kasvanut, vaikka teknologinen kehitys on koko ajan ollut erittäin nopeaa. Sen sijaan tässä havaitaan myös, että tietenkin ne tehtävät, joita tehdään, on niin kuin muuttunut radikaalisti, että tuolloin 1860 niin 80% työllisistä toimi maatalouden piirissä ja tänä päivänä alle 4%. Palvelujen osuus on kasvanut, teollisuuden kasvu ei sitten on hieman supistunut. Ees tehtävä rakenne on voimakkaasti muuttunut, mutta kaiken kaikkiaan on tämän teknologisen muutoksenkin keskellä aina syntynyt enemmän työpaikkoja kuin mitä on kadonnut. Se keskeinen kysymys, mikä nyt esitetään sitten, kun tämä teknologinen kehitys on ollut niin nopeaa ja tulee nämä robotit ja tekoäly, on se, että vaikka me ei havaita historiassa, että teknologinen työttömyys on toteutunut, niin voiko tämä kerta olla erilainen? Onko tämä teknologinen kehitys tänä päivänä jotenkin luonteeltaan sellaista, että nyt toisin kuin ennen, niin koneet voisi alkaa syrjäyttää ihmistyötä? Tässä on aika jännä jako sen mukaan, että mikä se oma tausta on, eli monesti tällaiset, niin kuin, joilla on itsellä teknologiataustaa, niin näkee sen teknologian mahdollisuuden hirveän isona, ja sitten ekonomistien keskuudessa ehkä yleisempi näkemys on se, että tätä teknologista työttömyyttä ei jatkossakaan nähtäisi. Ja tästä on valtava kirjallisuus olemassa, mutta jos kiteyttää niin kuin tavallaan ne argumentit, minkä takia tätä teknologista työttömyyttä ei välttämättä jatkossakaan nähdä, niin ensinnäkin on olemassa rajoitteita ihmistyön korvaamiselle. Eli just nämä fyysiseen kontaktiin muun muassa perustuvat työt ei ole korvattavissa. Toisaalta myöskään niin kuin tällaisia korkeapalkkaisia töitä. Ihminen ei pysty kertomaan tietokoneelle kaikkea, mitä se tietää. Siinä on yksi rajoite. Toisaalta myös niin kuin historiassa on ainakin havaittu, että tämmöinen uusi teknologia on pikemminkin synnyttänyt uutta työtä sen sijaan, että se olisi sitä tuhonnut. Eli ihminen ja kone on ollut pikemminkin komplementaarisia eikä substituutteja. Ja sitten vielä yksi argumentti, minkä takia teknologista työttömyyttä ei nähtäisi, on se, että tämmöinen automaatio tietysti johtaa tuottavuuden kasvuun, hintojen laskuun, kysynnän lisääntymiseen, sitä kautta yleisesti niin kuin tuotannon kasvuun ja sitä kautta työllisyyden paranemiseen. Eli kokonaisuudessa työpaikat lisääntyisi eikä vähentyisi. Ja sitten on tietysti vielä yksi semmoinen pointti, joka tässä on syytä ehkä huomata, kun tästä teknologisesta työttömyydestä puhutaan, niin tavallaan se, minkä takia se sit pysyy uhkakuvana, vaikka sitä ei historiassa havaita tapahtuneen, niin on ehkä se, että se on paljon helpompi mieltää ne tehtävät, jotka nyt on niin kuin häviämisvaarassa. Siitä on tutkimuksiakin tehty, kuinka suuri osa työpaikoista on Suomessakin vaarassa kadota. Mutta sitten toisaalta niin kuin tähän liittyy semmoinen ennusteharha, että niitä töitä, mitkä sitten syntyy tilalle, niin sitä on taas paljon vaikeampi ennustaa. Ja sen takia se voi olla vähän painottua enemmän siihen niin kuin negatiivisen kehityksen suuntaan se käsitys tästä asiasta. No, toinen semmoinen huolenaihe, joka on esitetty tähän teknologiseen kehitykseen ja työmarkkinoihin liittyen, on se, että vaikka ne robotit ei nyt sitten veisi työpaikkoja, mutta vieks ne palkat. Eli se, että kehittyneissä maissa työtulojen kasvu ei ole pysynyt tuottavuuskasvun vauhdissa. Työn tulo-osuus kehittyneissä maissa on aika yleisesti laskenut. Ei Suomessa tosin, mutta erityisesti Yhdysvalloissa ja suurimmassa osassa kehittyneitä maita, niin työn tulo-osuus on vähentynyt.
Ja tämä voi olla semmoinen huolenaihe jatkossa, jos tavallaan niin kuin niistä talouskasvun synnyttämistä tuloista yhä pienempi osa kohdistuu työvoimalle ja yhä suurempi osa pääomalle. Tämän pelätään myös lisäävän eriarvoisuutta, koska pääomatuloja saavat on yleensä siellä korkeammissa tuloluokissa. Eli tämä on yksi semmoinen keskustelun aihe, joka tähän teknologian aikaansaamaan työn murrokseen liittyy. No jos katsotaan sitten, minkälaista kehitys Suomen työmarkkinoilla viime vuosina on ollut, miten nämä asiat meillä näkyy. Niin ensinnäkin nämä tutkimustulokset, joita Suomen työmarkkinoiden polarisaatiosta on, niin useimmiten se data on finanssikriisiä edeltävältä ajalta. Me muutama vuosi sitten tehtiin selvitys, jossa me katsottiin vähän sitä kehitystä finanssikriisin jälkeen ja havaittiin siinä, että se polarisaatiokehitys niin kuin palkkarakenteen kautta tarkasteltuna on jatkunut, eli se keskituloisten työpaikkojen osuuden supistuminen on jatkunut, mutta toisaalta on vaikea niin kuin vetää siitä johtopäätöstä, että siellä olisi nyt erityisesti tämä teknologinen kehitys ja ulkoistaminen taustalla, koska meidän työmarkkinoita on samanaikaisesti muokannut historian pisin taantuma, jonka yhteydessä teollisuuden työpaikkoja tuhoutui hyvin laajamittaisesti, ja ne on nimenomaan niitä keskituloisia työpaikkoja usein. Eli on vaikea niin kuin yhdistää näitä havaittuja ilmiöitä sitten siihen, että onko tämä nyt taantumavaikutusta vai sitten johtuuko tämä näistä kansainvälisistä trendeistä. Todennäköisesti taustalla on molemmat. Mutta joka tapauksessa Suomessa tämä muutos on ollut aika raju viimeisen 10 vuoden aikana. Eli me nähdään tästä kumulatiiviset muutokset työllisyydessä toimialoittain. Tämä sininen palkki, joka kuvaa teollisuutta, niin teollisuuden supistuminen jatkui tuonne aivan niin kuin viime vuoteen asti, eikä se ole sieltä noussut kuin vain hyvin vähän toistaiseksi. Ja toisaalta ainoat toimialat, joilla työllisyyden kasvu on ollut, on sosiaali- ja terveyspalvelut, koulutus, julkinen hallinto ja sitten toisaalta nämä muut toimialat, johon lukeutuu joukko liike-elämän palveluita. Ja tässä nyt tietysti se keskeinen kysymys on sitten se, että missä määrin tämä oli taantumavaikutusta ja palaako osa näistä teollisuustyöpaikoista vai jääkö tämä rakenteelliseksi muutokseksi, jossa aika nopeassa ajassa Suomen talous on ottanut ison askeleen palveluvaltaistumisen suuntaan. No sitten vähän irrallaan näistä teknologisen kehityksen ja globalisaation trendeistä, niin väestön ikääntymistrendi muokkaa meidän työmarkkinoita myöskin voimakkaasti. Me nähdään, tässä on jaettu talouskasvu komponentteihinsa, ja tämä työikäiset per väestö, vaaleansininen palkki, niin me nähdään, että tämä alkoi aika voimakkaasti supistua täällä vuonna 2011 ja vaikutti talouskasvuun negatiivisesti, on vaikuttanut kaikki nämä vuodet, enimmillään melkein prosenttiyksikön verran, että jos tätä ikääntymiskehitystä ei olisi tapahtunut, niin oltaisiin melkein vältetty tämä kaksoistaantuma, että se on aika iso itse asiassa se vaikutus talouskasvuun, mikä täällä väestön ikääntymisellä on. Ja meidän laskelmien mukaan niin tämä tulevina vuosina ikääntyminen tulee jarruttaa kasvua koko ajan 0,2-0,3% vuosittain. Ja tämä tulee jatkuun ainakin pari vuosikymmentä. No yksi ilmiö, josta puhutaan paljon tämän työn murroksen yhteydessä, on nämä epätyypilliset työsuhteet ja niiden lisääntyminen. Ja tosiaankin osa-aikatyössä ainakin nähdään kyllä selkeä lisääntyminen viimeisen parinkymmenen vuoden aikana. Ja samoin toinen ryhmä, joka on kasvanut täällä, on nämä yksinyrittäjät. Mutta sitten kun nämä laitetaan, niin kun suhteutetaan siihen koko työllisyyteen, niin täällä on nyt tällä pinkillä nämä yksinyrittäjät ja mustalla osa-aikatyö, niin havaitaan, että kuitenkin niin kun osuutena kaikista työllisistä, niin nämä muutokset on aika marginaalisia. Että 63% vähän ylikin edelleen on kuitenkin jatkuvassa koko aika työssä. Että tämän kuvion perusteella pikemminkin näyttäisi siltä, että nämä työnteon tavat muuttuu kovin hitaasti.
Ja sitten vielä yksi pointti tähän osa-aikatyöhön liittyen on se, että monesti tämä epätyypillisten työsuhteiden lisääntyminen nähdään niinku huonona asiana. Mutta jos tarkastellaan asiaa niinku tämän työllisyysasteen näkökulmasta, joka sitten taas ikääntymistrendin kannalta on se ehkä meillä pahin sudenkuoppa, että se on niin matala. Kaikissa vertailuissa tulee esiin, että se on muita Pohjoismaita selvästi matalampi, ja tässä yhteydessä tietysti muut Pohjoismaat ovat juuri se relevantti vertauskohta, koska heillä on samantyyppinen hyvinvointivaltio rahoitettavana. Jos me jaetaan työllisyysaste kokoaikatyöhön ja osa-aikatyöhön, niin havaitaan, että tässä nyt on Ruotsi ja Saksa vertailumaina, niin meillä on itse asiassa tämä kokoaikatyöllisten osuus työikäisestä väestöstä ollut koko ajan korkeampi kuin Ruotsissa ja Saksassa. Et Ruotsi on vasta ihan aivan viime aikoina saavuttanut meidät, mutta se ero tulee täällä osa-aikatyössä. Eli tämä käytännössä selittää kokonaan sen eron työllisyysasteissa, mikä meillä on Ruotsia ja Saksaan nähden esimerkiksi. Et siinä mielessä sitä ei ehkä tarvitse nähdä niin negatiivisena muutoksena, vaikka tämmöinen osa-aikainen työ nyt kasvaisikin, koska voi olla, että työllisyysaste, niin se nousupotentiaali on nimenomaan siinä osa-aikatyössä, että voi olla, että hirveästi enempää kuin 60% työikäisestä väestöstä on aika hankalaa saada tekemään kokoaikaista työtä. No sitten vielä yksi pointti, mikä Suomen työmarkkinoista nostaisin esiin, joka liittyy tähän rakennemuutokseen, on se, että meillä oikeastaan kaikkien mittareiden mukaan niin työttömyys on rakenteellisesti korkea, eli Suomi on tällainen niin kuin korkean työttömyyden maa. Me ollaan pankissa kehitetty tänne uusi rakennetyöttömyyden mittari, joka näkyy tässä vihreällä tässä kuviossa, ja se osoittaa, että rakennetyöttömyys olisi jopa pikkusen korkeampi kuin mitä näillä yleisesti käytössä olevilla Euroopan komission ja OECD-mittareilla. Ja tämmöinen korkea rakenteellinen työttömyys, niin siellä on taustalla kohtaanto-ongelmia, ehkä kannustinongelmia. Se yhdistyy usein tämmöisiin hitaisiin työmarkkinavirtoihin. Ja tämän työmarkkinoiden rakennemuutoksen kannalta tämä on hankala tilanne sikäli, että jos tehtävärakenne muuttuu paljon ja näitä keskituloisia työpaikkoja jatkossakin katoaa, niin silloin on olennaista, että ihmiset pystyisivät uudestaan työllistymään. Et meillä toisin kuin monissa muissa maissa, niistä työmarkkinoiden polarisaatio ei näy siellä palkka- ja tuloerojen kasvussa, mutta se näkyy siinä, että ihmiset joutuu työttömäksi ja heidän on kovin vaikea päästä sieltä pois. Eli tämä rakennetyöttömyysmittari, me siinä yhteydessä tutkittiin työmarkkinavirtoja ja havaittiin, että Suomessa se keskeinen selittäjä on se, että meillä niin kuin työllistymistodennäköisyys, eli tämä virta ulos työttömyydestä, on hidastunut. Eli tosiaan lopuksi, niin tietysti nämä globaalit trendit, joita tässä on nyt kuvattu, niin on täysin Suomesta riippumattomia ilmiöitä, että ei ole niihin voida vaikuttaa tai niitä pysäyttää, jolloin oikeastaan ainoa sitten semmoinen politiikkakysymys on se, että miten me voidaan sopeutua niihin. Teknologinen kehitys ja globalisaatio tulee jatkossakin muokkaamaan työmarkkinoita. Mitä todennäköisimmin tehtävärakenteiden muutos jatkuu, mutta ei välttämättä polarisaation suuntaan. Tästä on erilaisia näkemyksiä. No, historiassa teknologisen työttömyyden uhkakuva ei ole toteutunut, eli että koneet pysyvämmin syrjättäisiin ihmistyötä, mutta tietysti joitain argumentteja on siihen, että tämä kerta voisi olla erilainen, kun meillä on hyvin voimakasta teknologista kehitystä, tekoälyä ja niin edespäin. Suomessa tosiaan tämä polarisaatiokehitys ei ole ainakaan toistaiseksi näkynyt palkka- tai tuloerojen kasvuna, mutta työttömyys pysyy korkealla. Ja toisaalta viime vuosina finanssikriisin jälkeinen taantuma oikeastaan vaan kiihdytti tätä keskipalkkaisten töiden vähenemistä. No, työnteon tavat näyttää muuttuvan aika hitaasti, ja erityisesti tämä osa-aikatyö voisi itse asiassa olla aika tärkeä osa-alue, jos mietitään tämän työllisyysasteen nostamisen kannalta. No, näistä tuloksista, mitä tässä nähdään, että nämä polarisaation vaikutukset on meillä vaikkapa erilaisia kuin mitä ne on muissa maissa, niin
tietysti viittaa siihen, että maan omilla instituutioilla on ratkaiseva vaikutus sille, miten kansainväliset trendit heijastuu sit kotimaan työmarkkinoille, palkkoihin, tuloihin. Ehkä se keskeinen kysymys tässä, niin kuin tämän tehtävärakenteen muutoksen kannalta on se, minkälaisiin tehtäviin nämä työnsä menettäneet voi siirtyä ja millaista kitkaa siirtymiin liittyy. Ja silloin puhutaan tämän tyyppisistä niin kuin politiikka-alueista, joista moniin sosiaaliturva kytkeytyy itse asiassa aika kiinteesti. Eli alueellinen ammatillinen liikkuvuus, koulutus ja sen päivittämisen tarve, sitten toisaalta tällainen tehtävien kilpailukyky, mahdollisesti paine tehtäväkohtaisiin työehtoihin, sitten nämä kynnykset työmarkkinoille, ettei meillä lukkiuduttaisi työttömyyteen, ja toisaalta turvaverkot, ei pelkästään niin kuin sen suojan kannalta, vaan myös siltä kannalta, että ne mahdollistaa riskinoton työmarkkinoilla. Kiitos. No niin, meillä on tässä muutama minuutti aikaa ennen kahvitaukoa. Mä näen ainakin yhden kysymyksen, 2-3. Okei, hyvä. Lähdetään tältä perältä. Minna Salmi täältä THL sosiaalipolitiikan tutkimusyksiköstä. Kiitos erittäin hyvästä ja valaisevasta esityksestä ja monipuolisesta. Mä olisin kiinnittänyt huomiota tähän osa-aikatyöaspektiin. Osa-aikatyöhän on sekä Suomessa että näissä vertailumaissa Saksassa ja Ruotsissa ennen kaikkea naisten työtä. Ja juuri sen takia Suomen tämä kokoaikaisen työn työllisyysaste on korkeampi kuin näissä vertailumaissa, että Suomessa naisetkin tekee enimmäkseen koko päivätyötä. Että tämä kysymys siitä, että onko osa-aikatyö jonkinlainen suositeltava ratkaisu työllisyysasteen nostamiseen, on aika monimutkainen. Meillä on kuitenkin suhteellisen paljon hyvinkin tuoretta tutkimusta osa-aikatyön kun merkityksestä työn tekijän kannalta, ja siihen liittyy aika paljon kielteisiä piirteitä, että tässä me joudutaan sitten ottamaan niin kuin kantaa myöskin siihen kysymykseen, että halutaanko me ottaa se naisten erillisten työmarkkinoiden riski, ja että esimerkiksi Ruotsissa ollaan nyt pyrkimässä pois siitä naisten kovin runsaasta osa-aikatyöstä, että siitä myöskään työnantajat ei välttämättä ole kauhean innostuneita sitten kuitenkaan. Joo, kyllä tämä on hyvä havainto. Me itse asiassa katoin vielä niin kuin ikäluokittain ja sukupuolittain sitä eroa koko aika- ja osa-aikatyössä. Ja siinä, missä meillä on niin kuin tässä yleisessä työllisyysasteessa paljon eroa myös siellä ikääntyvässä päässä, ikääntyvissä miehissä, niin siellä osa-aika ei ole selitys, osa-aikatyö, vaan siellä vaan niin kuin Suomessa ikääntyneet miehet jäävät aikaisemmin kokonaan pois työmarkkinoilta, mutta sen sijaan nimenomaan siellä nuorten naisten päässä se oli aika keskeinen se osa-aikatyö, hyvin iso ero näihin muihin maihin. Ja oikeastaan mä en ota kantaa siihen, että onko se suositeltavaa se lisääminen ja minkälaisia kaikkia piirteitä siihen liittyy, mutta oikeastaan esittäisin vaan sen kysymyksen, että onko toi 60%, mikä meillä nyt on koko aika työssä, niin pystyykö sitä kautta hirveästi työllisyysastetta enää kasvattamaan? Moi, kiitos Meri, se oli erittäin hyvä veto. Mä olen viime aikoina joutunut eri syistä pohtimaan tätä aluekehitystä ja on enenevässä määrin esitetty näkemyksiä, että jos Etelä-Espoo poistettaisiin ja Itä-Suomi poistettaisiin, niin Suomen kehitys olisi ollut aika lailla tasaista ja myönteistä. Jos Etelä-Espoo poistetaan, niin eriarvoisuus ei olisi juurikaan liikahtanut. Ja jos Itä-Suomi poistetaan, niin meillä olisi mennyt ihan hyvin nämä keskeiset luvut. Ja tämä nostaa sitten kysymyksen, että miten tämä instituutioiden, maankohtaisten instituutioiden ikään kuin sopimattomuus eri puolille Suomea olisi osa tai niin kuin selittää näitä havaintoja, mitä tästä löytyy. Siis meillähän on idässä niin 50 tienoilla, jossain Ahvenanmaalla työllisyysasteet on 80 korvilla, ja laki on kuitenkin maassamme sama. Ja onko tässä tehty joku virhe, kun näin on päässyt tapahtumaan? Joo, niin no sikäli ainakin, että tietysti niin kuin nämä pelkkä Etelä-Espoo ja mikä se nyt oli, Itä-Suomi, niin ei ehkä poistaisi niitä alueellisia eroja, että kyllähän niitä muutenkin on aika laajasti, mutta ehkä se, mikä viittaa niin kuin
jossain määrin siihen, että ongelmia on se, että ne on hyvin pysyviä ne erot ollut. Et meillä on esimerkiksi niin kuin alueelliset työttömyysasteet ollut hyvin sitkeästi erilaisia, että siellä ei mitään sellaista niin kuin merkittävää lähentymistä ole tapahtunut, ja tietenkin se niin kuin liittyy osittain alueelliseen liikkuvuuteen, ja jonka taustalla me tiedetään asuntomarkkinoiden keskeisesti olevan, että ehkä silloin kääntäisin katseet niin kuin sinne politiikkaratkaisuja mietittäessä. No, en ehkä siihen tarkemmin ota tässä yhteydessä. Joo, Jouko Kajano, ja mulla on ihan tämmöinen laskennallis-tekninen kysymys uteliaisuutta, niin kun tehdään näitä huoltosuhteennusteita vuosikymmeniä eteenpäin, tai yleensäkin työllistettyjen ja työssä olevien ja elätettävien suhdetta eri mittareilla huoltosuhteella, otetaanko siinä huomioon se, että eläkeikä todennäköisesti kasvaa ja opiskelijoiden määrä toisaalta kasvaa? Eli miten tämä niin kuin todennäköinen rakenteellinen muutos näkyy niissä ennustelaskelmissa? Tätä on ihmetellyt. Joo, no niitähän on erilaisia. Et ihan se puhdas huoltosuhde perustuu ihan vaan väestörakenteen muutokseen. Mutta sitten me tehdään esimerkiksi, me ollaan nyt kesäkuun ennustekierroksen yhteydessä aiotaan päivittää meidän pitkäaikavälin ennuste, kasvuennuste. Ja siinä me sitten tehdään niinku vähän tarkemmalla syynillä myöskin niinku työvoimasta ennuste, joka perustuu sellaiseen kohorttimalliin. Eli katsotaan ihan ikäryhmittäin, miten kussakin ikäryhmässä on niinku myöskin työllisyysasteet, osallistumisasteet kehittynyt, ja yritetään projisoida niitä eteenpäin. Joo. Jouko kysyy, että tuoko tämän ison muutoksen perinteiseen huoltosuhteeseen. No sitä isoa kuvaa se ei muuta. Eli kyllä se huoltosuhde, katsottiin sitä pelkästään väestörakenteen kannalta tai sitten tällaisena niin kuin taloudellisena huoltosuhteena, niin molempia kautta se näyttää siltä, että se ei nykylaskelmilla ole niin kuin niiden tulevaisuuden haasteisiin nähden riittävä. Niin, Pasilla on täällä pyydetty puheenvuoro, oliko sitten vielä ennen kahvia jotakin? Ei, mä yhden kysymyksen kysyisin, eli toista, kun säkin käytit tuota Gini-kerrointa, jota nyt yleisesti aina käytetään, niin oletteko katsonut siinä niinku alueellisia eroja? Et nythän se oli niinku ikään kuin tämä keskiarvohan on tosiaan, tai et koko maan kohdalla, niin se näyttää hyvin muuttumattomalta, mutta sitten me puhutaan paljon kaupungistumisesta, keskuskaupunkien kasvusta ja näin poispäin, ja silloin ikään kuin ehkä se vähän mietityttää, että onko siinä niinku mahdollisesti alueellisesti sitten niin alueiden kehittymisen näkökulmasta eroja? Joo, ihan mielenkiintoinen kysymys, mutta me ei olla katsottu siltä kannalta ollenkaan. Ehkä joku muu täällä on. Se menee niin, että tosiaankin tämä Etelä-Espoo on ihan oma luokkaansa. Että se on hyvä Brasiliaa, jos katsotaan näitä eriarvoisuuskertomia. Mutta muuten, jos me poistettaisiin 90-luvun jälkipuoliskolta eteläinen Helsinki ja eteläinen Espoo, niin tilanne olisi kohtuullisen tasainen. Mutta se eriarvoistumisen kasvu oli hyvin voimakkaasti siellä. Nythän Sotkanetissa on kuntakohtainen Gini-kerroin niille, jotka haluaa katsoa sitä yksityiskohtaisesti. Joo, ja pakko ehkä sanoa sen verran, että meillä on tämmöinen kansalaisuuden kuilut ja kuplat-hanke, joka on siis Helsingin yliopiston johtama Anu Kantola siellä, ja me jollakin tasolla tullaan kyllä katsomaan näitä alueellisia eroja. Joo, kiitos. Itse asiassa samalla aihepiirillä Tapeta, ja itse asiassa Merille ja Juholle molemmille kysymys. Monesti Juho tunnut esiin, että eriarvoisuuden tunne on ainakin kasvanut. Tunne siitä, että ollaan samassa veneessä, ja sitten tiedetään, että Gini-kertoimella väestötasolla tai koko alueen tasolla tuloerot ei ole niin kasvanut, mutta kun me katsotaan ääripäitä, varsinkin sitä rikkainta prosenttia tai promillea, eli tätä Etelä-Espoota, kun tässä mainitsin. Eli siellä on tapahtunut hyvin suuri muutos, kun katsoo sillä jaoskella. Meillä on syntynyt, superrikkaita, mutta semmoisten rikkaiden joukko, jota ei Suomessa ollut ennen 90-luvun puoliväliä. Ja samoin sitten, jos katsoo alinta tulokymmenystä, niin heidän reaalitulonsa on kasvanut, niin kuin sulla oli se kuvio. Me puhutaan parikymmentä prosenttia, mutta tuohan ei ota huomioon vuokraindeksiä. Eli asumisen kustannukset on jyrännyt tuolla myöskin, eli toikusvahan ostovoimaa, mutta se ei huomioi sitten vuokrien kanssa asuntotulon mukana. Mutta vuokraindeksi tähän on noussut paljon voimakkaampi kuin hintaindeksi. Tavallaan voi sanoa, että selittyykö se tunne siitä, että me olemme samassa venessä ja tulorot ovat kasvaneet, niin johtuiko siitä, että meidän tulonjaon molemmissa ääripäissä on tapahtunut voimakasta kasvua, mutta sitten kokonaisuuden kannalta katsottuna muutos ei ollut niin iso?
jos Juho saa varmaan tarkemmin vastata, mutta jos muutama kommentti tästä vaan, niin kyllähän se tässä kuvassa ainakin näyttäytyy niin, että se on nimenomaan täällä yläpäässä, jossa isompaa eroa on tullut, eikä niinkään siellä alapäässä. Ja tietenkään tämä Gini-kerroin ei kerro kaikkea. Sitten jos katsotaan vaikka näitä pienituloisuusindeksejä, niin nehän on toki korkeammalla kuin 90-luvun laman jälkeen, joskin ne on nyt niin kuin viime aikoina jonkin verran laskeneet, mutta että tietenkin pitäisi katsoa paljon laajempaa mittaristoa, että ei sinänsä kerro kaikkea. Joo, samassa veneessä kysymyksestä ei ole aikasarjaa, eli me emme tiedä, että miten se on lähtenyt historiallisesti muuttumaan. Toi, mitä sä sanoit näistä asumiskustannusten jälkeen käteenjäävistä ja velkojen jälkeen käteenjäävistä tuloista, niin siellä on hyvin voimakasta tulojen vähentymistä. Mutta se ei näy sitten isoissa aineistoissa, vaan ne on ne ylivelkaantuneet ja kalliisti asuvat henkilöt, niin niille ei jää sitten nämä kymppejä. Ja me löydämme heidät leipäjonoista, että siellä se leipäjonojen käymisen keskeisin syy on asumiskustannusten kasvu, eli hoidetaan asumiskustannuksilla. Asuminen hoidetaan rahalla ja sitten maksetaan pakolliset laskut ja ruoka haetaan jonosta ja näin se jousto sitten käytännössä tapahtuu. Mutta siis mikä se on se mun käsitykseni tai intuitiivinen käsitys, että miksi eriarvoisuuskokemus nousee, niin se on tämä tunneliefekti, jonka Albert O. Hirschman, niminen kaveri 70-luvun alussa, kuvasi. Ja se idea on siis se, että jos maailmaa on ikään kuin kaksi kaistaa ja te olette tunnelissa ja menee samaan suuntaan ja kumpikaan kaista ei liiku, niin kaikki ovat suurin piirtein tyytyväisiä. Mutta sen jälkeen tyytyväisyys nousee voimakkaasti, kun toinen kaista alkaa liikkumaan sekä paikallaan olevassa kaistassa että liikkuvassa kaistassa, koska liikkuvakaistalliset liikkuvat jo ja ne ovat iloisia ja muiden odotukset kasvavat. Ja sitten kun se toinen kaista lähteekin menemään ja meidän kaista ei ollenkaan liiku, niin sitten siellä liikkuvalla kaistalla iloisuus vaan lisääntyy ja lisääntyy, koska ne näkevät, että lällällää. Ja sitten tulee tämä, niin kuin, mutta sitten se toisen kaistan niin kuin, tunnelmat laskevat jyrkästi. Ja siitä tulee se kitka, että kun me nähdään, että tällä hetkellä keskiluokan kulutusodotukset alkaa olla Suomen historian kautta aikojen korkeimmat, ja sitten saat toimeentulotuella. Niin kyllä siinä alkaa tulee mieli, että lähdetäänkö sähköpostia Sipilälle. Et siis, ja tämän tyyppinen niin kuin tunnelma ja näky siitä, että nämä erot kasvavat, vaikka ne tosiasiallisesti eivät ole lähteneet niin kuin kasvamaan näiden ryhmien välillä, niin tuottaa sen tunnelman. Nythän ollaan ensimmäistä kertaa työttömiinkin osalta siinä, että siirrytty positiivisen puolelle. Mutta siis siellä keskiluokassa ne on aivan huikean korkeat ne luvut. No niin, ja meillä on kahvitauon aika. Tullaan takaisin 20:02. Kiitos.